Se on huomenta ja kaikille oikein hyvää perjantai-aamua. Tässä ollaan duuniin matkalla ja 15 astetta näyttäisi olevan pakkasta tänään perjantai-aamusta. Ihan semmonen virteä keli. Näyttäisi toi taivas pikkuhiljaa siitä, että pikkuhiljaa alkaa valosaksi tulee. Ja näyttäisi tuleva tänään varmaan aika aurinkoinen päivä. Kunnes tuo aurinko tuot kerkee nousta. Mut ei tässä mitään. Töihin matkalla ja kaikille hyvää perjantaita ja upeeta viikonloppua vaan kaikki. No niin, menes Kodanen. Joo, mä lähden duuniin. Se on morjens.